Gaddafi, armoton presidentti. Sokan granaatistansa esileikkiä irrottaa. Masokismia itsekseen kamerassa harjoittaa. aina housuissansa taistelukärki. Gaddafi tahtoo olla Venäjän presidentti. Gaddafi, itsensä paljastaja. Gaddafi, Lähi-idän pelastaja. Hengissä säilyneet sotilaat karkuun säntäilee. Vaseliinia perseeseen. Lopulta Karlan pyllyssä on spinaalisen kikkeli, jolta se onnekseen Vahingossa irtosi. Juoskaa. Juoskaa. Tietää Gaddafi olevansa epänormaali. Gaddafi, armoton perversi. Gaddafi, aavikko keisari. Gaddafi, viimeinen mohikaani. Gaddafi, armoton presidentti. sekopäinen perversi vaimollensa valehtelee. Heti kun silmä välttää, sen salaa puhkoisee. Rauha sitten sihteeriään stilettillä paloittelee. Sokealle vaimolleen lounaksi tarjoilee. Luut sitten koirille auringossa kuivattelee. Nautittuaan uhrinsa karsareita haistelee. Mutta hengiltä itsensä viimein hyväilee. Gaddafi on enää pelkkä vitsi. Gaddafi, kun se barbari olikin natsi.